ho! Hyvää joulua vaan kaikille! Minä oon joulupukki, ja tässä on minun poroni, Pumba. Päivää minä on poro! Minä tultiin jakamaan teille lahjoja! Haluatko sinä joulupukki antaa minulle kriminaali Quintille joululahjan? Justiin! Minä on kahtona listan läpi ja työ on ollut kauhia kilti rasvo tänä vuonna. Näin ikään, työ saattaa kans hurjan paljon lahjoja. Mutta nythän on juhannus. Onko? Ai oota oikeassa, niin on niin. No sitten mie vuonna lappaan nää lahjat takaisin pussiin. Ei niitä sua antoo etuajassa. Oi, noita rahoja ei myöskään sua unohtee, joten laitetaan ne vaikka tänne. Ja tuo laitetaan tänne. No niin, selvä. Nähdään. Hetkinen. Petteri, punakuona, sinikuona, keltakuona, mustakuona. Ja Pumba. Konna ja hänen rahansa erosivat juuri. Ei oo Pumbaa nimistä poroa! Serpentti! Kukaan ei alasta mohtittua rahaa kriminaali Quintilta!